Ja erittäin paljon tervetuloa taas Tunnistaako nuorisosarjan pariin. Ja tällä kertaa vähän tarkastellaan, että tunnistaako pärinäjonnet jumalallisen nektariininsa, eli noita energiajuomia. Ja ennen kuin rupeat videota katsomaan, niin tuolta alhaalta luonnollisesti löytyy linkki tähän testiin, niin teepä se ensin ennen kuin tätä videota jatkat. Rodeo. Tuo rodeo. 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 Mad Crocky. Rodeo. Ei kun niin, se oli... Red... Mikä vittu toi on? Apua. Rodeo. En mä tiedä. ED. Rockstar ei normi. Rockstar. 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 Ei mulla olisi mitään hajua. No toi on Mad Crocky. Mad Crock. Mad Crocky. Mad Crocky. Mad Crocky. Mad Crocky. Mad Crocky. Mad Rock. Mad Crock. Tää on niin vaikeet, kun mä en tiedä niinku mitä energiajuomista, kun mä en oo ikinä maistanut, enkä mä edes haluu, enkä mä niinku ikinä kattee, niin mä vaan keskityn limuihin. Mad Crock. Mad Crocky. En mä juo tämmösiä paljon. Toi on Burni. Kyllä toi pitää tietää. Burni. Burn. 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 Onko tää Burn? En tiedä. Burni. Burni. Ei vieläkään. Ei hajukaan. Koskaan kuullutkaan. Enkä nähnytkään. Mikä? En tiedä. Nyt en tiedä. En mä tiedä. Ei mitään havaintoa tostakaan. Hetkonen, G-fuel. Mulla on... En tiedä. Ei en mä tiedä. Tätäkään tiedä. G-fuel. En tiedä. Ei mitään kärry. Aa, toi on G-fueli, mutta sitä ei saa vielä Euroopasta. Aa, tää on se G-fuel faceberry, se on sooda juoma. Onko se joku G-fuel? Onko? En tiedä. Se olisi joku suomalainen vissiin. Ei, mä tänne vähän teholta, mutta niinku pelkistettynä muuta, mutta tehos on kyllä erilainen toi, varsinkin nykyään. Jolt. Batteri. Mä sanon tähänkin teho. Burni. Ei oo dynamiitti. Näyttää dynamiitille, mutta... Olisiko se dynamiitti? Näyttää vähän dynamiitille. Dynamiitti varmaan. Dynamite. Mikä? Dynamiitti. Dynamiitti. En tiedä. No idea. En tiedä. Tuon mä oon kyllä nähnyt jossain, mutta en kyllä muista. Tuon mä oon nähnyt, mutta mä oon muistut ton nimeä. Mäkin oon nähnyt, mutta en mäkään tiedä nimeä. Uutto tölkki, mutta en muista nimeä. Ohi. En mä uskalla veikkaa kuitenkaan. Mä sanon ES. No niin. Onks toi joku teho? En mä tiedä, ei vissiin. Onks toi teho? Olisiko tää se teho? Toi joku B. Joku ampiaide. Spam. Tää on tää spam. Ei mitään kärry. En tiedä. Vähän näyttää niinku Red Bullilta, mutta en mä tiedä, en mä viitti sitä sanoa, koska toi on ouran näköinen. Ehkä mä vaan ohitan. Onks toi joku Red Bulli, hei? Ei kai tää Red Bulli ollut. En tiedä, Red Bull. Joku Red Bullin versio, en mä tiedä. Red Bulli. En muista nimeä, olisiko ollut XXL täältä. Power. Power King. Power King. Ei kyllä mitään hajua. Nyt en tiiä. Ei. En tiiä. Ei vieläkään. Ei mitään kärru. Ei. Ei mitään hajua. En tiiä. Eikö tästä vaan näy, mä en tiedä näitä. Joo, ei mitään hajua. Tää saa Lidlissä, tää on se... Ei nyt tuu mieleen. Mix it up. Mitä nää on? En mä tiedä ainakaan. Mäkään tiedä. No jopas kyllä, ne oikeesti. Toikin menee jo ihan yli niin tietämykseen. En tiedä. Joo, en tiedä tätäkään. En tiedä. Ohi. Oi vitsi, mä en tunnista.
en tiedä. En mä tiedä. Ei mitään hajua. En mä tiedä. Ei mitään hajua. Nyt on liian vaikea. Nyt ei irtoa. Thank you.